eihän tää oo totta taas, saakeli. Miten tää on luirassut taas tää joulun kuukausi näin rankealta? Se on luukku... Mikä se on? Eilen oli semmonen mehusoori 18, että nyt riipastaa jo. Onko se 19? Katsotaas vielä mikä tää. Tää oli tää ihan törkeä. Melkein on lasi vielä eilisestä, mä sanon, mutta... Otetaan vierestä 19, aivan täysin rohkeasti. Nyt on ollut niin kovaa settiä, että ihan niin oikeasti jännittää, että voiko jouluaatolle olla enää mitään hyvää, mutta se on ensi sunnuntaina, siihen on vielä onneksi muutama päivä. On kyllä tiukka luukku ja iso kalja. Onko iso kalja? On. Nyt on pakko tiputtaa tasoa, tosin olihan se vesti siellä välissä, mutta... Alefarmia, hei, Alefarmia. Double India Pale Ale. Siinä nyt on vähän tämmöstä rohkeampaa. Eilen oli vitosta, niin nyt on hyvä ennen oktober 2024. No kyllä, kiitos, teen sen. Lupomaksi sitraa, topatsia ja mosaikkia. Ai saakel. Siis paljon tässä on nyt pros? Onko joku 8? Ehkä 8. Missä tässä lukee? 8. Tuolla se lukee. 8. No hei. 8-pinnanen dipa. Ite on kyllä... Kovin tämmösiä neipä- ja heisimeinikin jäi. Toki tälleen talvella varsinkin toimii nämä tummat ihan hiton hyvin. Tai no ei nämä tummat, kun tää ei ole tumma, mutta siis neipä toimii aina. Stautti. Olen kerran kokeillut viime kesän itse asiassa. Kokeilin ton koko bängerin pöhyalta. Toimii aika hyvin kyllä. Mutta että jos on sellainen talven homma, niin nämä tämmöiset heisit ja vaaleat toimii kyllä aina ympäri vuoden. Ja tupla ipaa, jumaliste. Eihän siinä mitään. Tää on kyllä, tää on komia, Alefarmia. Milloin on viimeksi on Alefarmia? Siitä on nimittäin, siitä on aikaa. Ui saakeli, kun pyrskäti suoraan peukalon kynnen alle. Ja tuosta on vaahto, on väri. Missä ne kummatkin on? Ne on näköjään aika lailla kondiksessa. Meinaan tässä kaljassa on ainakin vaahtoa. Vaahtopileet. Ei oo totta taas, mikä kuoha siellä on. Oi että, siis tää on niinku jumaliste, kun lapsena avasi jonkun 7-Up-pullon ja haistu sinne. Niin. Tässä on niinku samanlaista lupomaksellisesta sitraa. Kyllä toimii, saakel. Paitsi siis haju, mutta että niinku, että ne juomaan vielä pääsee hetkeen käsiksi. Se oli vaahtoisaa. Mutta tosta pääsi hyvin makuun. Se oli muuten hauska hetki, kun muinoin laittoi viestiä toi Bönthö Teemu. Morjes Teemulle, jos katsot tätä. Terveisiä täältä. Et tuota noin, pitäis maistaa joskus hyvää kaljaa. Ja sit kun se tuli tänne ja sillä oli mukaan hyvää kaljaa, niin sit tuli maistettua hyvää kaljaa. Ja tästä niin kuin pelkään kuohan mausta pääsee taas semmoisen hyvän kaljan tunnelmaan. No nyt rupeaa jo vähän tulee. Tää on jännä, että miten paljon tämmönen maku tuo muistoja mieleen. Kaukaa tai läheltä. Toki mulla nyt ei oluiden suhteen kovin kaukaa, mutta... Sanotaan, että kun on Tallinnassa ja on käynyt vähän sikaarilla ja GT:llä ja... On sellainen, että menisikö hotellille päin, siis siihen yöllä. Vai että kävisikö vielä Placeissa, eli koht ravintolassa, Lai 8 osoitteessa vanhan kaupungin kupeessa, että olisiko vielä nopea pikku neipuli. Niin sit kun sinne menee ja on sellainen pikku laita myötäinen ja haluaa jonkun hyvän heisin sieltä ja sanoo, että laita toi joku mikä nyt sattuu löytyä, oli sitten hanassa tai purkissa, niin tuota. Sit se on niin kuin se maistuu tällaisella aina, kun se tulee yleensä olemaan aina aika vahva siinko tai jostain syystä. Ei nyt välttämättä aivan näin hyvä, mutta tässä on vähän samanlaisia yhteyksiä. Tää on hyvä kalja. Nyt kun pääsee tuohon makuun ihan, niin tää on hyvä. Pehmeä, kuohkee, creamy, semmonen kivan lähestyttävä, mut kuitenkin siellä taka-alalla potkastaa pikkasen perseeseen, että nyt on potkua 8. Mut on 8-pinnasi, jotka on aika lailla hirvittävän makuisia, koska niissä on niin stydi se ote ja jopa semmosia niin kuin viinimäisiä makuja, niin tässä ei ottaa sit sitä puolta ollenkaan. Kyllä kattokaa, sieltä tulee se kalja, kyllä se tuohon tulee. Jes, tästä on hyvä. Pehmeä, kumihansikasmainen, helppo lähestyä. Mukavan vaahto karamellimainen.
kuohkea, ilmava, helpohko. Vähän sellaista kesästä olkipeltoa. Olkipelto, no joo, semmoista. Pikkasen suolainen merituuli jossain lämpöisessä meren rannalla. Tää on herkku. Tää on ehkä muuten nousee tällä hetkellä mun kaikkien aikojen parhaaksi kasipinnaseksi. Ihan käsittämätöntä. Mä ajattelin, että joskus on ollut niin kuin se Pyhästen Two Sons Double IPA. Se on niin kuin kova sana. Ja se on kova sana, mutta tää on kova sana. Tää kyllä. Mä heitän nyt ihan tämmöset helpot 9.30. Kyllä se niin kuin jumalista. Tää niin kuin tässä kategoriassa tällaiseen oluena, niin tää on vaan jotain ihan käsittämätöntä. Jumaliste kalenteri, alkaako petraamaan loppureijalle, kun siis parantumaan loppua kohden. Tuossa on alkupuolella ja tuossa hetki sitten oli vähän semmoista pientä, että miksi tällaista kaljaa se on tänne kalenteriin pantu. Mutta näköjään se on just se, että kun otetaan pari hutia, niin sitten saadaan, kun sanotaan tikkapelissä heitetään kymppi, niin tässä heitettiin kymppi ja sitten vielä pari tikkaa siihen sentikan päähän. Siihen helottaa kiinni niin, että ihan heltajuuret punottaa. Aivan törkeä hyvä. Katsellaan taas huomisen seksus. Morjesta.